Kevään ensimmäisen Q-klubin vieraana on Noana Reipibull Q ja Samisen Navi-ka-ka-ka-ka-ka. Mabel, mä tiedän, että sä oot... Mabel! Älä viitti, Tipper. Mulla on suuret mahikset eeppiselle kesäkakalle. Mä oon Mabel, mutta voit kutsua mua unelmiesi tuoksi. Mä vittuilin! Ihmiset! Oh, no niin on! Jonkun teistä on vietävä... Sulta ei kysytty suus! Erottaisin teidät kaikki, jos voisin. Okei, homma menee siis. Enten-tenten-teelika. Enten-tenten-teelika. Sus, sullus, sullehellus. Tänään hyttysen pistot muodostivat viestin mun käteen. Sehän on täyttä sijansaksaa.